Mä lensin vinkalla ensimmäisen kerran 26. tammikuuta vuonna 2009. Lento rukkasi kolmosella ja se kyseinen lento kesti 8 minuuttia ja keskeytyi sen takia, koska pilvi oli liian matalalla. Mutta seuraavana päivänä sai sitten lentotehtävä suoritettua loppuun. Sen jälkeen olin sitten kadettikoulussa, lensin pari vuotta vinkalla ja siitä sitten lentopolkua eteenpäin, kunnes pari vuotta takaperin tulin tähän neloslentueeseen varapäälliköksi ja olen sitten tässä lentänyt vinkkaa. Vinkka on pysynyt perusrakenteeltaan ja teknisesti hyvin pitkälti samanlaisena koko tämän käyttöjen ajan. Eli jotain pieniä laitepäivityksiä sinne on tullut. 2000-luvulla saatiin käyttöön Garminin GNS430, eli tämmöinen GPS-tietoon pohjautuva suunnistusjärjestelmä, jolla sitten pystytään paikantamaan itsemme kartalla GPS-perusteisesti ja lentämään esimerkiksi mittarisuunnistuksia. Mutta itse perusrakenteeltaan ja muuten niin kone on pysynyt hyvin samanlaisena koko sen käyttäjien ajan. Ilmavoimien alkeis- ja peruslentokoulutus, mitä vinkalla on annettu, niin se on muuttunut vuosien varrella myöskin hyvin vähäisen. Tai sitä on kehitetty jatkuvasti, mutta se pohja on pysynyt aika pitkälti samanlaisena. Eli siellä lennetään samalla tavalla tyyppilentoja, suunnistuslentoja, mittarilentoja ja taitolentoja, kuin mitä on lennetty silloin heti ensimmäisestä vinkan käyttövuosista lähtien. Ja sitten siihen on toki tullut järjestelmien myötä, niin pikkasen on sitä kehitetty eteenpäin ja tulevaisuuden haasteita pyritty huomioimaan siinä koulutuksessa siten, että ne tulee jo aikaisemmassa vaiheessa lentoupseerille vastaan ja ohjaajalle vastaan. Se, missä se kehitys on eniten näkyy, niin se on niissä lentotehtävissä ja lentotehtävän annoissa sekä sitten lentotehtävän läpikäynneissä. Eli ehkä historiassa on lennetty paljon ja on saattanut olla pitkinä päivinä niin jopa 5-6 lentotehtävää lento-oppilaalla päivässä, niin tänä päivänä se on ehkä maksimissaan 3, mutta sitten se, mihin keskitytään, niin on se, että valmistaudutaan siihen lentotehtävään hyvin ja sitten se läpikäydään yhteistyössä opettajan kanssa niin myös hyvin. Eli panostetaan siihen muuhunkin kuin pelkästään ilmassa olemiseen ja lentämiseen. Eli se lentotehtävä kokonaisuudessaan on kehittynyt sieltä 80-luvun alusta niin huomattavasti siihen, mitä se on tänä päivänä. Vinkka on ollut hyvä kone ilmavoimille siksi, että se on tosi luotettava ja varma työkalu. Eli se on kestänyt koko tämän yli 40 vuotta ilmavoimien käytössä ja ei ole mitään isompia ongelmia sen kanssa ollut. Eli se on ollut aina semmoinen luottoratsu, johon voi luottaa ja se on ollut kestävä rakenteeltaan. Eli vaikka lennetään taitolentoa ja kuormittavia lentoja, niin silti se on ollut kestävä ja helppo korjata. Siihen ensimmäiseen vinkalentoon liittyy vielä semmoinen hauska yksityiskohta, että lensin se rungolla numero 14. Ja nyt sitten 13 vuotta myöhemmin niin kyseinen kone lähti viettämään eläkepäiviä tuonne yhdelle oppilaitokselle. Niin en tällä kertaa päässyt itse puikkoihin, mutta pääsin kuitenkin antamaan lentotehtävän sille siirtolennolle.